Jimmy Farsku, Edward Leganov siinä eturivi. Ja onko niin, että Leganov ottaa siinä paremman startin kuin Farsku? Kyllä. Venäläiskuljettaja ajaa Volkswagenilla kärkeen sitten Farsku ja Andy Martin, David Johansson, Pavel Wimmer ja Gabor Bankuutti, siis muut kuskit, kun Farsku hakee sitten leveämpää linjaa tuolta Ruoholta, harmin paikka ruotsalaiskuski. Samalla sitten pyöritään oikein kunnolla, Leganov työnnetään siitä kärjestä pois ja nyt on sitten kyllä melkoiset markkinat. Andy Martin ajaa kärjestä.